se lyhyempi hiina vähän reippaammin, nyt se kulkee sun takana, että se kulkee sun edessä tai sivuun. Puoleen väliin kohti haalaria. Ja haalarin eteen seisoo kasvotus koskematta haalariin. Kyykistyä, katso haalaria ja kutsu samalla reippaasti koiraa. Nyt sä voisit tulla sieltä pois sieltä haalarilta. Tuu ottaa koira. Noin, hyvä. Ja nu drar vi ner över Allenelle. Ta undan hunden bara. Va? Ta bort hunden till dig. Jo, förstås. Ja, ja. Bara pois sieltä. Självklart. Och så låt henne prata och klappa om han liksom sådär. Hon kan klappa om honom och lugna honom. Jo. Ihan menette sinne haalrille asti. Juttele sille vaan sanoa, houkutele kun tulee. Päästää taluttimesta irti ja yrittää kutsua koiraa sinne. Ne kyykkyy siihen ja rapsuta vaikka maata siinä ja kutsu koiraa. Han går på köpet för den såg jag på annars. Så kan jag vara fan som jag tänker fram. Oikein hyvä. Jaa. Hyvä. Kehu sitä. Hieno poika. Kehu. Oi. Hyvä. Jaa, hyvä. Sitten voitte tulla pois sieltä. Tulkaa yhdessä pois. Noin, hyvä. Noin. Mennään tänne päin. No niin, sitten haalari on takaisin ylhäällä. Nyt voidaan tehdä ohitukset. Nyt ihan pitkä hihna. Puitekieltä tai muuta, niin päästä sitten aika hinnan päästä irti ja saada takaisin kiitoihin. Yes, just näin. Ihan pitkä hihna vaan saa olla. Reipas kävely vaan sieltä. Päästä irti vaan hinnan päästä. Joo, ja me jatka eteenpäin kävelyä ja kutsu koiraa musta. Ja no, ja ota koira sitten kiinni taas sieltä. Hyvä, ja tulta takas. Päästä taluttimesta irti. Tuu reippaasti ja kutsu koiraa. Ja. Haluaa tietää kauempaa, niin päästä se vaan irti. Ja sitten itse jättä kävelyä. Hade varit mer lätt att Voit vähän Eftersom inte kan återgå. Han har ju på vägen hit. Jo, ja. Nej. Jag tycker inte han ska upp igen. Alltså,
Hyvä. Så känner jag. Ja. Och anledningen är att man kan inte äta upp att han inte Hyvä. Hyvä. Ja,